Hei ja tervehdys kenkäliikkeeltä. Ihanasti alkaa tuo aurinko paistamaan, mutta se tuo sitten sen jokavuotisen ongelman. Eli hiekotussepeli uppoo tuonne kenkien pohjiin. Lähtökohtaisesti se ei ole kenkien vika, vaan se vika on siellä, että lumien sulettua katuja ei ole vielä huollettu. Silloin kun kyseessä on hyvät, oikein laadukkaat talvikengät, ne yleensä on termoplastokumia ja niissä on kitkapohjat. Ja ne on pehmeät siitä syystä, että ne pitää sitten hyvin siellä lumella. Niitä ei ole enää tarkoitettu käytettäväksi semmoisella alustalla, missä on asfaltti ja hiekotussepeli siinä päällä. Se on ihan sama, vaikka kävelisi melkein niin kuin naulojen päällä, ne terävät kivet uppoo sinne tosi hyvin. Ja valitettavasti pilaa ne kenkien pohjat. No toinen juttu on sitten se, että hyvin kevyet PU-pohjaiset kengät, niin kuin esimerkiksi vaikka Skechers tai Kuoma tai vaikka Sievi, niin nekään ei kestä sitä hiekotussepeliä. Eli kannattaa tarkoin valita se ajankohta, milloin ottaa ne kevytpohjaiset lenkkarit käyttöön. Niiden pohjat ei välttämättä tule kestämään sitä hiekotussepeliä. Se tosiaan, kun se ei pääse enää uppoamaan lumeen, niin se uppoo sitten sinne kenkien pohjiin. Ja tämä täytyy muistaa, että se ei ole reklamoitava asia, eli ei vika ole kengässä.